Se on Jamppumoro, ja nyt katsellaan mitä jäi beetasta käteen. DICE siten mainostaa, että tässä beetassa oli eniten pelaajia ikinä. Tosin ne ei missään sano, että kuinka paljon niitä pelaajia oli. Tuota virallista lukua sitä ei julkaistu. Mutta jotkut analyystifirmat on arvioinut, että betaa pelasi jopa 20 miljoonaa pelaajaa. Se on muuten ihan hitosti pelaajia. Vaikkei tuota virallista pelaajamäärää julkaistukaan, niin paljon muuta tilastoa julkaistiin. DICE julkaisi tällaisen infograafi, missä on aika paljon kaikkea pikkunippelitietoa. Matseja pelattiin tuollainen vaatimattomat 420 miljoonaa ja tuntejakin tuli peliin yli 92 miljoonaa. Sitten on mielenkiintoista nämä aselaji-statsit, eli kuinka paljon mitäkin aselajia pelattiin. Mikään yllätys ei ole, että Assault on ykkösenä. Se on ollut perinteisesti aina sellainen Bäfän ykkösaselaji, mun mielestä kaikissa aikaisemmissa Bäfissä. Mutta se on pieni yllätys, että supportti on kakkosena. Nimittäin yleensä kakkosena väittäisin, että on varmaan engineer. Mulla ei nyt mitään faktaa tähän heittää, mutta mä oon melko varma, että engineer on ainakin tuollaisissa ajoneuvokartoissa se, joka vetää puoleensa. Mutta nyt kun tässä betassa ei juurikaan ajoneuvokarttoja ollut, niin ehkä se on ihan ymmärrettävää, että support meni siihen kakkoseksi. Support oli kuitenkin aika vahva nyt tässä Battlefield 6. Silloin kuitenkin se yhdistetty ammo ja helttiboksi, hässäkkä ja se tekee rivaukset ja muut, niin ei ehkä mikään ihme, että se kiilasi kakkoseksi. Ja vähiten pelattiin Reconia. Reconihan on sellainen luokka, että toiset sen nimeen vannoo ja pelaa sitä, oli sitten kenttä tai ympäristö mikä hyvänsä, niin silloin aina se vakiintunut kannattaja joukkonsa. Sitten näillä lisäksi on kaikkea tällaista random-tilastoa, 5 miljoonaa roadkillia eli yliajoja. Tankkeja tuhottiin tuon 9,3 miljoonaa ja tämä on pieni yllätys. Helikoptereita tuhottiin 9,6 miljoonaa, eli helikoptereita tippuu enemmän kuin tankkeja. Se on pieni yllätys. Ja sitten tässä on kaikkea muuta pikkutilastoa. Yhden noston mä vielä täältä tekisin. Se on ehkä toi, että Deffa-tappoja. Niitäkin tehtiin tällainen 7,5 miljoonaa. Mä ton betan jälkeen kattelin jotain videota, tai itse asiassa useampiakin videoita näin, missä jengi juoksee noiden Deffojen kanssa ja täräyttää niillä ihmisiä hengiltä. Se on yksi tapa tietysti sitä vastustajaa vähän nöyryyttää, kun Deffalla pääsee tappamaan. Sitten tehtiin ihan messevä määrä. Mä tuossa mun edellisessä videossa vähän spekuloin lentohärveleiden ohjaamista tai oikeastaan sen ohjauksen puutteita. Mä en ole mikään lentäjä, mutta onneksi mun katsojakunnassa on lentäjiä ja toi Floretsu, se vähän korjasi mun sanomisia. Korjataan sen verran, että lentäminen on täysin tuskaa verrattuna Battlefield 4. Siinä oli yksinkertaisin lentäminen ikinä. Harmi, ettei sen jälkeen ole ollut kivaa lentämistä. Mä oikeastaan perustin edellisellä kerralla ne mun lentokommentit muiden kommentteihin ja se varsinainen juttu, mitä mä haluaisin sanoa on, mitä Tyfo taas sitä edellistä video kommentoi. Ja Tyfo sanoi näin. Vähän vaikuttaa siltä, että jäteillä ei taida olla taaskaan speed-kontrollia, rudder-kontrollia tai muuta, mihin on Battlefield 3 ja Battlefield 4 me pilotit jouduttu käyttämään aikaa, jotta ne oppii ja hallitsee. Näin siis mun ja muiden pilottien näkökulmasta. Mä kävin katsomassa vähän tuolla Tyfon kanavalla ja siellä oli ihan mukavia lentovideoita. Täytyy myöntää, että tää kaveri kyllä osaa lentää, ainakin paremmin kuin minä. Tosin siihen ei kyllä paljon tarvita. Mun mielestä jossain haastattelussa nämä pelintekijät on sanonut, että ajoneuvojen ohjausta on yksinkertaistettu merkittävästi. Tarkoittaako se sitä, että esimerkiksi lentämisen oppimiskäyrä on madallettu? Eli niitä on helpompi ja yksinkertaisempi lentää. Vai onko näitä kopuja ja jettejä vaan kömpeleytetty niin paljon, että lentäminen ei ole enää kivaa? Mä ehkä osittain ymmärrän, mitä tässä haetaan tällä kaikilla muutoksilla. Perinteisesti erinomainen jetti tai kopupilotti on pystynyt dominoimaan peliä aika lailla koko kierroksen ja sillä tavalla tekemään vihollisen pelistä aika helvettiä. Tällainen ajoneuvo, jonka ohjaaminen vaatii opettelua ja taitojen hiomista, on just se, mikä saa ihmiset erikoistumaan. Esimerkiksi justiin jetti- tai kopukuskiksi. Liika yksinkertaistaminen tekee erikoistumisesta turhaa ja se kyllä lyhentää pelin ikää ja sitä, että jengi jaksaisi pelata sitä ihan merkittävästi. Jos joku on ihan ylivoimaisen hyvä pilotti, joka pitää vastustajia ihan pilkkanaan, niin mitä maankamaralla kuoleville sotilaille voi muut sanoa, että tuu paremmaksi, tee homma paremmin.
Myös tilastoissa oli mun mielestä ehkä osittain omituista, että koptereita tuhottiin enemmän kuin tankkeja, mutta toisaalta, mä en tiedä huomasiko muut tätä, mutta mun mielestä ainakin, niin ihan tällaisella perus RPG:llä, niin sillä oli huomattavasti helpompi osua kopuihin kuin koskaan aikaisemmin päivässä. Onnistuiko mä ampulaisen taas? Ihan onnistui. Ai, tää on jotenkin helpompaa kuin koskaan aikaisemmin, mutta joka toinen näistä onnistuu. Saan hämmentää. Ai. Miksi mä lopetin ampumisen? Tähän mä mahaan tehdä. Kato, näitkö rasteri? Mä sanoin, että on helpompaa kuin koskaan aikaisemmin. Oon mä noita ennenkin pudotellut ihan RPG:llä, mutta tässä beetassa niin mä pudottelin niitä huomattavasti paljon enemmän kuin aikaisemmin. Musta tuntuu, että kun vähän tähtäisi sinne päin ja huitas menemään, niin aika usein se RPG-kuti osuu. Mä en tiedä, mitä mieltä te ootte. Onko teillä samoja kokemuksia? Vai onko musta vaan yhtäkkiä tullut aivan sairaan hyvä sinkomies? Tossa ekana beta-viikonloppuna mulla oli kans pikkasen vaikeuksia tuossa spottaamisen kanssa. Tai niin kuin viimeksi sovittiin, pingaamisen kanssa. Mä en sitä tullut testanneeksi selvästikään tarpeeksi. Spookyman kommenteissa vähän täsmens asiaa. Snadi-korjaus. Että jos tuplaklikkaat pingausta, niin tulee punainen, ja jos vaan kerran, niin tulee vihreä. Ja näinhän se tosiaan meni. Mulle jäi kuitenkin vähän vielä epäselväksi se, että saiko sitten ton pingin osuessa vielä tämän 3D-spotinkin aikaiseksi. Eli tämä 3D-spotti on se, että tulee se oranssi saamekuvio siihen vihun päälle. Mulla jäi vähän sellainen maku, että toi spottaus, tai tämä 3D-spottaus oli myös mahdollista. Mutta se ei vaan toiminut ihan konsistentisti, eli se ei ihan aina onnistunut, kuinka yritti. Ainakin raatanut makaillessa pystyi spottailemaan vihuja ihan kohtalaisen hyvälläkin osumistodennäköisyydellä. Mutta ehkä siinä makoillessa oli vain enemmän aikaa keskittyä siihen spottaamiseen, ja se oli sen takia helpompaa. Mä oon jo aikaisemminkin kehunut näitä betan haasteita. Oli tosi hienoa, että beta-testaajille tehtiin vähän lisätavoitteita. Jonkin verran olisi kuitenkin toivonut täsmällisempiä ohjeita joidenkin haasteiden tekemiseen. Eli lähdetään sitten Breakthroughta pelaamaan sen takia, että täällä on Breakthrough-tehtävä. Katsotaan, tuleeko tästä hevon vittu. Oltiinko meidän hyökkääjiä muuten? Katoit. En kattonut. Oltiin. Hyvä. Sitten noita hyökkäysaloja pitäisi saada justiin. Saatiinko me yhtään tuon challengeen mitään? Hihehe, 1. Mä sain 1. Olisi pitänyt varmaan olla siellä alueella silloin, kun se vallattiin. 15, 14 ne jäljellä. Sait sä yhtään noita? Katsotaan. 4. Vitun ääliö. Miksi? Miksi mä sain vaan 1? Tää on mun mielestä huutoa vääryys. Se on, mä olin siellä. Yritin olla lipulla, kun en mä mitään muuta pystynyt tekemään, kun en kudit taas mennyt perille. En varmaan saanut kyllä yhtään niitä pisteitä nyt. Mulla on sellainen tunne, että tästä ei tule mitään sanottavaa. Joo, ei tästä tule. En saanut yhtään. Mä jotenkin arvasin. Tälle toiselle viikonlopulle tuli edellisten viikonlopun haasteiden lisäksi 3 uutta haastetta, joista noin 2 ekaa tuli, kun vaan pelasi normaalisti. Mutta 15 sektorin vallatus, se osoittautui vähän muita haasteellisemmaksi, ainakin mulle. Ensinnäkin noita sektoreita oli vain Breakthrough- ja Rush-pelimuodoissa. Ja niissäkin vain sillä joukkueella, joka hyökkää. Puolustajana noita sektoripisteitä ei voinut edes kerätä. Mulla oli aika isoja vaikeuksia keksiä, että mitä sun pitää tehdä, että sä saat noita sektoripallotuspisteitä. Mä kehittelin siinä pelin aikana kaikenlaisia teorioita asiasta, mutta loppujen lopuksi taisi mennä niin, että kunhan sä oot hyökkäävällä puolella, ja te vallotatte sektoreita, niin niitä pisteitä tippuu. 1 pikku muuttuja siinä taisi olla. Sun pitää olla hengissä juuri sillä hetkellä, kun Sector Captured-ilmoitus tulee. Ja mä luulen, että tää oli se, mikä aiheutti mulle kaikkein eniten harmaita hiuksia.
Mä kun aluksi luulin, että mun pitää olla sillä valloitusalueella valtaamassa sitä silloin, kun tuo ilmoitus tulee. No silloin, kun sä lähdet tunkimaan sellaiselle valloitusalueelle, kun se on hälytys päällä ja sinne juoksee kaikki muutkin, niin sun keskimääräinen elikä ei ole kovin pitkä. Tää johti siihen, että mä turnosin aina sinne valloitusalueelle ihan siinä viime tingassa, niin mä aika usein kuolin sinne. Ja mä olin siis valikossa silloin, kun se vektorin valtausilmoitus tuli. No, se oli sitten game over ja ei pisteitä jampulla. Kun mä sitten loppujen lopuksi tajusin, mistä se oli kyse, niin mä sain myös tämän haasteen tehtyä, mutta pakko oli myöntää. Oli muuten tosi lähellä, että tää jää tekemättä. Yksi paljon puuttuu arvostelun kohde on ollut karttojen koko. Moni pitkään pelisarjaa pelanneista pitää betan karttoja aivan liian pienenä. Agitaattori kommentoi edellistä videota näin. Kyllä nuo kentät valitettavasti ovat aivan liian pieniä, minkä takia se Battlefield-henki on vähän kadoksissa. Ilmeisesti varsinaiseen peliin kentät sitten vähän kasvavat. Muutenhan tätä on ollut oikein mukava pelata, mutta tempo on kenttien pienyyden takia aivan liian suuri. Itelle taas toi Liberation Peak maistui parhaalta. Ainut vähän sinne päin oleva perinteinen Bäfä-kartta. Mä olin vielä ton ensimmäisen beta-vilkojulpun jälkeen vähän sitä mieltä, että noi kartat on just sopivan kokoisia. Saattaa olla, että mä vähän ylikompensoin tuota Battlefield 2042 pettymystä. Sen kartat oli niin järjettömän kokoisia, että siellä mä turhauduin tosi pahasti siihen tyhjällä kartalla juoksemiseen. Sen takia varmaan nämä Battlefield 6 pienemmät kartat maistu tosi hyvältä. Nyt kun mä pelasin vähän Rushia ja Breakthroughta, toki ihan vaan ton tehtävän takia, mutta kuitenkin pelasin, niin on pakko myöntää, että näihin pelimuotoihin noi kartat tuntuu aika ahtaalta. Sinänsä mulle toi karttojen koko ei ole mikään hirveän iso ongelma, koska mä oon enemmän ollut aina infi-pelaaja. Mutta se on niin totta, mitä Agitaattori sanoi. Kyllä Bäfään kuuluu ne isot ajoneuvokartat, jossa tankit hallitsee maassa ja jehit halkoo taivaita. Kun miettii mitä tahansa vanhempaa Bäfää, niin onhan nämä isot ajoneuvokartat aina ollut se juttu, mikä on erottanut Bäfän kilpailijoista. Mun mielestä se on täsmälleen niin kuin Mirainia sanoo. Pitää olla pienempää infantripainotteisempaa ja sitten isompaa vehupainotteisempaa karttaa. Kyllä sitä oli kiva pelata pari peliä Operation Locker ja Pearl Market ja sen jälkeen mennä jauhaa Attack Heliä tai jettiä isommalle kartalle. Siksi olisi hyvä ne privaservut, niin porukka voisi perustaa yhteisönsä sinne, missä parhaiten viihtyy. Itse tykkään molemmista. No näistä ahtaista kartoista me päästään toiseen paljon puhuttaneeseen aiheeseen, joka on ollut tämä pelin nopeatempoisuus. No ensin pitää tietysti määrittää, että mitä nopeatempoisuus tarkoittaa. Mä luulen, että enimmäkseen tämä nopeus tai nopeatempoisuus tulee just näistä pienistä kartoista. Kun 64 pelaajaa ahdetaan pienelle alueelle, niin onhan siellä mäiskettä ja menoa, ja pelin tahti tuntuu aika nopealta. Toinen nopeuteen vaikuttava tekijä on tietysti pelihahmon liikkumisnopeus. Musta toi liikkumisnopeus oli aika hyvä. Paikasta toiseen pääsi nopeasti ja jos otti puukon käteen, niin pääsi vielä nopeammin. Itse asiassa toi juokseminen puukkädessä oli ihan huomattavasti nopeampaa kuin perusaseen kanssa. Eron huomasi ihan selkeästi. SMG Gaming teki testejä juoksunopeudesta ja täytyy sanoa, että nämä tulokset vähän yllätti. Battlefield 6 juoksunopeus on mittaushistorian hitain. Nämä erot ei nyt ole suuren suuria, mutta silti toi tulos oli yllättävä. Tää oli siis ihan perusnopeus, kun nappaat puukon käteen, pinkasee Battlefield 6 ihan kärkikahinoihin. Eli juuri ja juuri muiden erikoistapausten perään. Battlefieldin äänimaailma on ollut aina ihan huippuluokkaa, mutta täytyy sanoa, että Battlefield 6 kohdalla se on viety aivan uudelle tasolle. Tämän pelin äänimaailma on suorastaan ilmiömäinen. Perusääneet aseista, ajoneuvoista, tykeistä ja muista vastaavista on tehty laadukkaasti, kuten aina, ja todennäköisesti ne on ihan oikeiden aseiden ja ajoneuvojen äänistä mallinnettuja. Mutta näiden normaalien taisteluäänien lisäksi äänimaailmassa kuulostaisi olevan ihan loputon määrä kaikenlaisia pieniä yksityiskohtia. Kun sä kierroksen alussa lähdet matkaamaan kohti sitä ensimmäistä lippua, niin saat kuunnella kaikenlaisia luontoääniä, niin kuin lintujen lauluja ja muuta.
No se lintujen laulu saattaa katketa kuin veitsellä leikaten uhkeaan jylinään, kun hävittäjäkone halkaisee sen taivaan. Kun sä vihoviimeen sitten kohtaat sun ensimmäiset viholliset, niin alkaa aivan armoton asemataistelu ja siellä aseiden räjähdysten ja kaikkien muiden sotaäänien keskellä sä kuulet kaiken sodan kaaoksen keskeltä sun taistelutovereiden avunhuutoja ja kivunvoihkaisuja. Koko sinfonia rytmittää vielä radiosta kuuluvat sotilaskuittaukset ja komennot. Näitä pieniä yksityiskohtia on niin paljon, että todennäköisesti mä en edes rekisteröinyt ihan kaikkea vielä. Kaikkiaan toi äänimaailma luo uskottavan sodan ja kaaoksen tunteen, joka saa mun mielestä ton pelaajan uppoamaan syvälle sodan ja taistelukentän immersioon. Isot pelit herättää isoja tunteita. Uuden päivän ympärillä kuohuu jo ennen kuin sitä olisi julkaistu ja some on täynnä vahvoja mielipiteitä pelin oikeasta suunnasta. Jo ennen beta alkanut debatti avoimien ja suljettujen aseiden välillä jatkuu edelleen. DICE viestii joskus jommankumman puolesta vain muuttaakseen kantaansa seuraavana päivänä. Tällä hetkellä DICEin kanta tuntuu olevan, että molempi parempi. Eli heidän ajatus on, että laitetaan ne molemmat peliin ja pelaajat voi sitten ihan itse valita, haluatko te pelata suljettujen vai avoimien aseiden palvelimella. Vaikka periaatteessa tällainen kompromissi on ihan hyvä ajatus, niin mun henkilökohtainen mielipide on se, että olisi paljon parempi, jos DICE vaan päättäisi, millä mennään, ja se on siinä. Mulle se on loppujen lopuksi aivan sama, kummalla mennään. Eli kumman se DICE valitsee. Mä kyllä elän sen päätöksen kanssa. Mutta tämä epätietoinen veivaaminen ja molempien vaihtoehtojen pitäminen pelissä vain jakaa turhaa noita pelaajia eri palvelimille. Hyvin pian ton betan loppumisen jälkeen niin DICE julkaisi tällaisen community updatein, jossa se vähän avasi, että millaisia muutoksia ne ajatteli tehdä ton betan kokemusten perusteella. Tuossa community updateissa kuvataan aika avoimesti, että minkälaisia havaintoja tuosta betasta tehtiin ja minkälaisia epäkohtia siellä oli. Siellä olisi monia tosi hyviä muutoksia, kuten korjaukset karttoihin, ettei niillä pääse enää paikkoihin, missä ei ollut tarkoitus taistella, tai korjaus ton haulikon aivan liian suureen tappovoimaan. Aseiden rekyyliä, sitä tullaan myös muuttamaan vähän, ja toi Tapfire saa erityishuomiota. Ja jos joku ei tiedä mikä on Tapfire, niin se tarkoittaa tätä, että ammutaan sarjatuli aseella tälleen naputellen. Ei pidetä vaan liipäsintä pohjassa, vaan tehdään siellä pieniä sarjoja. Tämän Tapfiren ajatus on aina ollut se, että se vähentäisi vähän rekyyliä. Eli siitä ei tulisi niin paljon rekyyliä, että vaan pitää liipäsintä pohjassa. Mutta DICEin tutkimusten mukaan toi Tapfire poisti rekyyliä vähän liiankin tehokkaasti. Mun täytyy sanoa, että mä oon siitä kyllä samaa mieltä. Mä näin yhden videon, missä joku kaveri oli tehnyt makrolla tällaista tosi nopeaa Tapfirea, jonka seurauksena tällainen assault rifle, se ampui melkein yhtä nopeasti kuin täysin sarjatulella, mutta ase oli aivan lasertarkka, ei mitään rekyyliä. Että kyllä toi Tapfire-korjaus, se on ihan aiheellinen. Mutta millään näillä hyvillä muutoksilla ei ollut mitään merkitystä, kun yhteisön katse nauloitui yhteen ainoaan otsakkeeseen. Ja se oli liikkuminen. Tuohon liikkumiseen tehtävät muutokset, niin nekin on ihan perusteltuja. Tuossa betassa oli esimerkiksi sellainen bugi, että siinä jotenkin oli mahdollista saada aikaiseksi tällainen ikuinen liukuminen. Mä oon siitäkin nähnyt videoita, miten jengi vaan surffaa liukuen pitkin kenttää. Samoin kyseenalaisesti perinteinen bunny hopping, eli tällainen jatkuva pomppiminen, niin sitäkin on tarkoitus vähän hillitä, vähentämällä peräkkäisten hyppyjen korkeutta. Kaikista näistä perusteluista huolimatta Väfä-yhteisössä on noussut aivan järjetön paskamyrsky siitä, että tähän liikkumiskonseptiin kosketaan ylipäätään ollenkaan. Tämä johtuu varmaan siitä, että monen mielestä, myös mun mielestä, toi betan sotilaan liikkuminen on aika mukavan sulavaa. Ja se toimii ihan hyvin. Nyt varmaan pelätään, että liikkumisen fiilis muuttuu jotenkin ja se saadaan kankeaksi. DICE on tyynnytellyt pelikansaa vakuuttelemalla, että mitään traagisen suuria muutoksia ei ole tiedossa. Ainoastaan pieniä säätöjä sinne tänne. DICEin historian tuntijana on ehkä kuitenkin vähän syytä pelätä. Toisinaan tuntuu siltä, että DICE tekee peliin muutoksia ihan sokkona ja testaamatta. Ne on kattonut jostain tilastosta, että toi liukuminen menee vähän liian pitkälle. Säädetäänpä tuota vähän. Mä en tiedä, testaaksi näitä säätöjä ollenkaan, kun joskus siitä on sitten seurannut jotain yllättäviä seuraamuksia, kun ne on pikkasen vaan säätänyt jotain. Eli kun ne pikkasen säätetään liukumista, niin sitä ei tiedä, mitä sille sen jälkeen tapahtuu.
No, ei pitäisi olla tällainen näin ennakkoluuloinen, mutta täytyy sanoa, että tässä vuosien varrella on nähty kaikenlaisia omituisia korjauksia, niin DICE, please, olkaa varovaisia. Yksi ehkä vähän yllättävä draama, mikä on noussut täällä pelikansan riveissä, on tämä color grading. Eli ilmeisesti joku porukka protestoi tuota karttojen värimaailmaa ja eri kartoille laitettuja väitettyjä värikorjauksia. Tämä kaikki alkoi varmaan siitä, kun tällainen YouTube-käyttäjä kuin Vix Corner postasi videon, jossa vertailtiin eli Battlefieldeja ja niiden värikorjauksia. Tässä videolla kaveri esittää, että miltä ne voisi näyttää mahdollisesti, kun niitä olisi korjattu vähän eri tavalla. Ja pakkohan se on myöntää, että kun tuo video katsoo, niin noi herra Vikin korjaukset näyttää kyllä aika hyvältä. Mutta mä en tiedä, että voiko tuollaisen yhden kohtauksen ehostaminen ja värien muuttaminen, niin voiko se toimia samalla tavalla joka paikassa. Mä oon itsekin tehnyt aika paljon värikorjauksia niin kuviin kuin videoihinkin ja täytyy sanoa, että yleensä aina kun pistää rinnakkain kaksi kuvaa, toinen on ehostettu just sen näköistä kuin mä haluun ja toinen se alkuperäinen, niin yleensä se ehostettu näyttää aina vähän paremmalta. Mä ihan huvikseni kokeilin, että miltä näyttäisi, jos mä ehostaisin näitä vikinkorjauksia vielä vähän lisää ja pistäisin ne rinnakkain. Eli mitä tää Vik alun perin teki, oli että se otti sitä alkuperäistä pelikuvaa, teki siihen vähän ehostuksia ja vertasi sitä rinnakkain sitä alkuperäistä pelikuvaa siihen hänen ehostamaansa versioon. Mä ajattelin, että mäpä teen ton saman. Eli mä otin puolestaan ton Vikin tekemän ehostuksen ja laitoin siihen vähän itse omia ehostuksia ja laitoin siihen viereen. Mitä mieltä ootte? Onko näissä eroa? No oli mitä oli, niin tästä Vix Corner-videosta alkoi kova meteli siitä, että kuinka DICE on pilannut koko päfän. Noi värikorjaukset on aina vähän sellainen mielipideasia. Mä laitan linkin tuohon värikorjausvideoon, niin te voitte itse vetää sitten omat johtopäätöksenne siitä. Oikeastaan heti ton betan jälkeen, niin DICE veti vielä yhden S:n hihasta ja julkaisi Battlefield 2042 uuden päivityksen. Tuossa päivityksessä peliin ilmestyi vähän kaikenlaista, mutta tärkein ehkä uusista ominaisuuksista oli täysin uusi kausi. Tai ei oikeastaan kausi, vaan uusi Battle Pass. Tai sekään ei ole Battle Pass, nimittäin ne sanoo sitä Free Passiksi, koska se ei maksa mitään. Tuossa Free Passissa on, niin kuin näissä Battle Passeissa yleensä, niin kaikenlaisia palkintoja, mutta tällä kertaa ne liittyy menneiden vuosien BAFiin. Ja mikä parasta? Siinä on mukana myös romua tulevaan BAFA 6. Vaikka tämä 2042 on ollut ehkä koko Battlefield-historian suurin floppi, niin nyt tämän Battlefield 6 menestyksen ja ehkä tämän Free Passinkin ansiosta se on saanut pelaajamäärät aivan ennätyslukemiin. No, mitäpä ei pelaajat tekisi muutaman skinin eteen. Eipäkä tässä muukaan auta, kun lähtee itsekin vähän kokeilemaan pari kiekkaa 2042. Jos vaikka se olisi pätsätty vähän parempaan kuntoon. Battlefield 6 julkaisupäivää odotellessa pidetään ne sormet vilkkaina. Jamppu kuittaa ja se on moi moi!